Tervetuloa mediatilaisuus FC Haka FC. Honka päättyi kotijoukkueen 2-1 voittoon. Päävalmentaja täällä lehdistön edessä ja aloitetaan vierasjoukkue FC Honka Vesa Pasara. Minkälaisia ajatuksia päivän ottelusta? No, aika puolella oli vähän passiivinen muista molemmat joukkueet ja aika vähän mitään maalipaikkoja. Siinä sit onneksi saatiin yksi helpohko maali tällä kertaa. Ja siitä 1-0 johto on hyvä tilanne meille, vaikka toki siinä hallittiin paljon palloa, mutta et me ei saatu hirveästi vaaraa, mitä haluttaisiin niin paljon. Ja toti ehkä siinä parempi kumminkin siihen ekalle. Sitten tokalakson haka odotetusti vähän nosti prässi tässä ja rupesi tapahtuu enemmän molemmissa päissä. Ja haka oli sitten siinä pelissä tällä kertaa tehokkaampi. Ja pakko tyytyä tähän, vaikka vaikea ottaa vastaan. Mun mielestä kyllä me siinä yritettiin ja oltiin varsinkin yhdessä yössä, niin lähellä tehdä itse se johtomaali. Mutta tällä kertaa näin, muuta kuin onne Hakalle hyvästä työstä ja pisteestä. Omaan silmään tämä oli Hakalta yksi kurinalaisimmista esityksistä ehkä tällä kaudella. Oletko samaa mieltä ja jos olet, niin yllättikö se kenties sitten, että kuinka Haka oli saanut tiivistettyä rivinsä aikaisempaan nähden? Niin, vaikea sanoa. Ehkä me pystyttiin myös Hakan vastaiskut lukuun ottamatta tätä viimeistä niin kontrolloimaan, että se oli kuitenkin ehkä se pelihenki siinä, että siinä molemmat ehkä vähän kontrolloi alussa liikaakin, että se jäi vähän passiiviseksi, mutta kyllä siinä toka puolella mun mielestä paikkoja oli meillä voittaa peliä ja miksei Hakakin sitten siinä muutaman paikan sanoa. Yes. Mutta joo, hyvin Haka pelasi. Kiitos. Ja sitten Teme, minkälaiset näkemykset sulla ottelusta? Niin, no Veska tuossa aika hyvin tiivisti, että se ensimmäinen kaveri oli tosiaan, ei siinä mässäily paikoilla, että ei taito saa yhtä niin paikkaa. Ekalla puolella ei siinä Honkallakaan ollut, että tietenkin yksi kömmähys ja ollaan taas 1-0 tappeilla, mutta niin kuin monesti tällä kaudella, niin ei meillä niin usko lopu missään vaiheessa. Tultiin aika hyvin toiselle jaksolle mukaan ja alettiin ottaa vähän hanakammin ylempää. Saatiin sitten onnistumisia sinne ja totta kai lopussa vastustaja hakee vimmatusta tasoitusta, niin kyllä me otettiin vastaan, että siinä oli kramppaa useammalla ja kaiken näköistä, mutta joskus voittojen eteen pitää vaan tehdä hemmetisti hommia tuolla ja suojella sitä omaa maalia. Tänään me pystyttiin, meillä se on ollut kyllä ongelma joissakin peleissä, mutta tänään Honkan tasona joukkue eniten maaleja liigassa, niin pidetään noin tuolle, että yksi maali, niin tuota kyllä pitää olla tyytyväinen. Nyt niin ei tarvitse enää laskeskella, että kuka voittaa ja kuka häviää. Että nyt mä yksi kauan päätavoitteista on top 6 nyt plakkari. Totta. Joo. Vastasitkin oikeasti, piti sama kysymys esittää kuin Veskulle tuossa noin, että maali tuli vähän lipsahduksen kautta, niin varmaan oot siis tyytyväinen puolustuspeliin tänään, jos aikaisemmin onkin oma päävuotana. No joo, on sitä yritetty jumpata, että on se selvä, että me päästetään liikaa maalle, jos me halutaan vielä niin kuin napsia paljonkin pisteitä, mutta joo, tänään se toimii paremmin. Muutama ehkä pelasi vähän vireämmällä paikalla, niin esim. Jude Arturi aivan loistava oli oikeana pakkina. Kyllä siinä oli paljon onnistumisia. Kyllä me ollaan tässä kauan aikana aika hyviä päänahkoja täällä kotona napsittu. Tänään tuli kans yksi. Toi loppu tuossa 50 minuuttia, niin kuinka korkealla sykkeet oli? Kuinka paljon jännitti? No niin, kyllähän se oli vastaanottamista. Pomppu sinne, pomppu tänne, niin siinä niihin yleensä menee, mutta me ollaan Ossin kanssa rauhallisia luonteita mulle. Kyllä, se nähtiin tänään myös. Sitten, onko lisää kysymyksiä? Teemu, miltä tuntui se eka maali, kun eihän se nyt ollut paikan puolikaskaan, kun pallo meni omi, niin minkälaisia ajatuksia siitä tuli? No se on, ne kuuluu tähän lajiin valitettavasti, että se, yleensä jos se veskarille sattuu, niin se sitten näkyy tulostaululla. Se on selvä, että mutta niin kuin Aatu tosi hienosti sanoi pelin jälkeen muille pelaajille, että heillä oli kuitenkin koko ajan joukkueen tuki ja se on ollut se meidän yksi vahvuus tällä kaudella, että se henkin, että meillä ei annisteta mistään oikeastaan, että pusketaan menemään ja taas tuli palkinto. Mitäs Vesa tuumasi siitä Hakarankkarista? Niin, ei kai mulla siihen mitään. Joskus on
joskus tulee helpommin ja joskus vaikeammin ja ei siinä. Tuomarit tekee päätökset. Ei kai kuulu mun työhön niitä kommentoja. No anna muutama kommentti tuosta Övinistä, joka teki molemmat maalit johtaa maalipörssiä, niin miltä se tuntuu noin vieraiden valmentajien silmin? Ei, liian hyvä. Hyvä pelaaja. Hyvä hyökkäjä, teki tosi hieno sen 2-1 maalin. Että oikeastaan muuten ehkä siinä oltiin vähän niskan päällä mun silmää siinä, että kun peli oli 1-1 ja saatiin muutama maalipaikka ja oltiin mun mielestä vaihtojen kautta saatiin lisää virtaa ja vaarallisuutta siihen meidän tekemiseen ja oltiin aika paljon siellä boksin lähellä. Siinä varmaan joku hyvä paikkakin. Meillä oli ihan 1000 alki paikka, jos muistaisin oikein, jos se oli siinä kohtaa. Ja mutta silloin tämmöistä spesiaalijätkä tekee sitten yksilösuorituksia ja sitten sen kautta sitten Haka pystyi tänään voittamaan. Oli. Ei sinällään yllätys, mutta todella laadukas yksilösuoritus. Teemu, täsmälleen sama juoni kuin Ratinassa, eli kaksi vaihtomiestä sisään punoo maaliin minuutissa vai kahdessa, niin tähän meni ihan samalla lailla. Niin, se on helppoa tämä valmentaminen. Joo, niin kuin sanoin, että tässä meillä on ollut saatu penkiltä varsinkin tässä loppukesästä, että ollaan saatu niin tuoreita jalkoja ja just se erilaisuus, että tulee erityyppisiä pelaajia, niin se on ollut meidän vahvuus. Kyllä se tänäänkin toi lisää, toki sai Hankakin, että tyytyväinen koko rosteri nyt tällä hetkellä. Kiitos. Ei muuta. Selvä. Jos. Kiitos. Tsemppi jatkoa.